Just. Hyvä aloitus. Terve kaikille, nyt pelataan vähän Minecraftia. Äsken vähän stöppäs, mutta päästään taas jatkamaan. Mä haluan ottaa videonkin 2 kertaa, että se onnistuu. Saatiin vähän soihtuja. Aavikolla. Tuolla näköjään. Ai tuolla on toinenkin kylä, joo. Tää on joku ihan pahiskylä tai sellainen. Ryöstän täältä aina kaikki. Mä en muuten tiedä, jos kommentoitte, tai kommentoikaa. Mä en tiedä, tekeekö ne maanviljelijät uusia tällaisia. Tai mun mielestä ne niinku ei tee. Että ehkä vähän parempaa tietoa ja sille antakaa jos viittitte. Ettei lähde menee siitä eestä. Mun ääni mulle tosi hiljainen tällä kimee. Tekee se vaan niitä uusia. Eikö jää? Kato siihen se laittaa niitä. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Tuolla muuten varmaan aavikkotemppeli. Miten pitää kävettiin puita. Mustekala. La. Minä tietysti rakentelen vain. Eikö siis en mä mitään nyt rakenna edes, että niin. Porkkanat siihen. Joo. Ja matka jatkuu. Jes, täällä on muuten sepantalo. Oon käynyt täällä jo. Kakka. Hätä. Ai kiitti. Nyt mennään tuonne meidän home-kylään. Kotikylään. Mennään tästä näin. Kampsitaan käsikkäin. Ketäkään mä pidän muuten edes kädestä kiinni. Mietin tossa. Miksi mä menin tuolta hakea puita, kun tässä vieressäkin oli tällaista. Oi zombien myrinää. Pitää mennä. Tossa onkin meidän home. Kyllä sisälle.